Tervetuloa viettämään lyhyttä hengähdystaukoa. Ja tämän hengähdystauon teemana on erityisesti tasapainoinen hengitys. Avataan tässä harjoituksessa pikkasen kehoa hengitykselle ja aistitaan hengityksen liikettä ikään kuin hakien toiminnallista hengitystä, sen pallean dominoivaa liikettä ympäri meidän kehoa 360 astetta. Ja sä voit käyttää tämän harjoituksen aikana nenähengitystä, jos se vain on sulle mahdollista. Ja toki arjessa kans kannustan käyttämään nenähengitystä mahdollisimman paljon. Ja tämä harjoitus tehdään istuviltaan. Voit istua myös tuolissa. Mä istun tämmöisen polsterikorokkeen päällä. Jos haluat istua ristiistunnassa, niin siellä voi olla lantion alla jotain koroketta, että lantio olisi ylempänä kuin polvet, niin se voi helpottaa ihan hengittämistä ja myös ryhdin säilyttämistä. Ja toki voit istua esimerkiksi, jos olet lattialla istua, niin polsteri tai joku tyyny voi olla siellä jalkojen välissä ja olet ikään kuin enemmän tämmöisessä ratsastajan asennossa. Sä voit ihan tässä harjoituksen alussa sulkea silmät ja ihan vain tiedostaa, että millainen olotila sulla tällä hetkellä on. Mikä on sisäinen säätila mielessä, millainen mieli on. Onko se rauhallinen tai levoton? Tai millainen keho on. Tuntuuko se jännittyneeltä, rennolta? Onko epämukavuuksia läsnä? Ja missä oma hengitys tuntuu keholla? Missä päin sen vahvimmin tunnet keholla? Hengityksen liikkeet. Onko hengitys rauhallista, hidasta vai nopeaa? Ja tuntuuko, että hengität paljon ilmaa kerralla vai ikään kuin pienempää ilmamäärää kerralla? Ja lähdetään sitten availemaan vähän kehoa. Voit avata silmät, jos sulit silmät. Ja tuo sun oikean käden sormet tänne maahan tai kämmenkin voi olla. Tai sitten otat sitä tuolin reunasta kiinni, jos istut tuolilla. Sisähengitys tuo vasemman käden ylös ja ojentaa vielä sun kehoa päälakikohoa kohti kattoa. Seuraava oma uloshengitys taivuttaa sua oikealle sivutaivutukseen. Jää hengittelemään hetken tänne. Sulla voi olla katse eteenpäin tai kohti kattoa. Hengittelet virtaavasti. Kenties nenän kautta sisään ja ulos. Ja lopulta sisähengitys nostaa sut ylös. Pyöräytä hartiat takaa eteen. Voit toistaa edellisen tai sitten tuot kyynärvarren koukkuun ja käden mahdollisimman lähelle korvaa. Sisähengitys ojentaa ja uloshengitys taivuttaa nyt tässä asennossa oikealle uudestaan. Hengitys virtaa ja ehkä sisähengitys siellä vähän avaa lisää kylkeä. Lähde nousemaan sisään hengityksellä. Palauta käsi alas. Pyöräytä hartiat edestä taakse. Voit tulla mukaan kiertoon, eli vasemman käden sormenpäät tulisi vasemmalle olkapäälle. Uloshengitys tuo polvea ja kyynärpäätä lähemmäs toisiaan, tai sitten ne ihan koskettaa. Ja sisäänhengitys kiertää kyynärpäätä sen verran, mikä hyvältä tuntuu, niin taaksepäin. Tee oman hengityksen tahti. Eli uloshengitys, kyynärpää, polvi lähenee. Sisäänhengitys, kierto, taakse. Ehkä teet vielä yhden sarjan rauhassa sieltä loppuun. Jätä sitten keskelle paikalleen ja voit hetkeksi sulkea silmät ja tunnustella kehoa.
Tuntuuko siellä puolieroa kehossa, kun ollaan ikään kuin avattu vasta toinen puoli? Onko hengityksessä jotain puolieroa? Jatketaan sitten toiselle puolelle, eli vasemman käden sormenpäät tukee lattialta tuolista ja sitten oikea käsi nousee. Sisähengitys ojentaa selkärankaa päälakea ylös ja uloshengitys taivuttaa sivutaivutukseen. Katse eteen tai kohti kattoa. Hengitellen täällä hetken. Sisähengitys nostaa. Kierrättäisiin hartiat takaa eteen. Ja jatka samalla käden asennolla tai koukista kyynärvarresta oikea käsi. Sisähengitys ojentaa, uloshengitys taivuttaa sivulle. Sieltä sisähengitys taas nostaa sut ylös. Tuo hartiat edestä taaksepäin. Tuutko mukaan vielä kiertoon? Oikean käden sormet oikealle olkapäälle. Vasen käsi voi tukea liikettä. Ja täältä uloshengitys toi kyynärpäätä polvea lähemmäksi toisia ja sisähengitys kiersi kyynärpäätä taaksepäin. Tehdään vielä yhden sarjan halutessa rauhassa loppuun. Jätä liike paikalleen. Ja lähdetään sitten tunnustelemaan meidän hengitystä. Sä voit tuoda ensiksi kädet tänne alimmille kylkiluille. Täältä edestä tunnet kylkiluut täällä alhaalla, niin suurin piirtein sille kohdalle, meidän pallean kohdille. Ja voit ottaa alkuun 2 isompaa hengitystä kohti käsiä. Laajentaen kylkiä 2 isolla hengityksellä, rauhallinen uloshengitys ja vähän isompi sisähengitys, niin saat tuntumaan sinne sivuttaiseen liikkeeseen. Ja sitten hengitä luonnollisesti. Hengitys voi olla semmoista aika pientäkin, rauhallista. Ja kylkien liike siellä voi olla hyvin hienovaraista. Vaikka meillä on pallea käytössä ja syvä hengitys, niin hengityksen ei siinäkään tapauksessa välttämättä tarvitse olla kovin isoa, varsinkaan rauhallisen toiminnan aikana tai levossa. Pehmeä, hidas, pieni hengitys riittää. Mutta kaikki on toki aina yksilöllistä. Aisti kämmenten alla hengityksen liikettä. Minkälaista liikettä voit löytää omasta hengityksestä? Tunnetko peukaloiden puolella liikettä? Selässä? Voit tuoda kämmenet sit alavatsalle. Ehkä ota taas 1 tai 2 isompaa hengitystä kohti käsiä, että saat tuntuman vatsan laajenemiseen sisään hengityksellä. Ja anna hengityksen taas sit löytää luonnollinen rytminsä. Olla semmoista pehmeää, rauhallista, melko pientä.
Eli liike vatsalla ei välttämättä ole kovin laaja. Tunnustele, millaista liikettä voit löytää. Vähän ehkä samalla houkutellen käsien tuntemuksella hengitystä kulkeutumaan tänne hyvin alas keholle. Sisäänhengitys voi virrata kohti lantiota, lantiopohjaa. Ehkä tuot vielä kämmenselät hetkeksi alaselälle. Ja aistit vielä muutaman hengityksen siellä alaselällä. Tuntuuko siellä liikettä? Ja lasket kädet lopulta alas. Ehkä vielä muutaman hengityskierron aistit, miten sisäänhengitys laajentaa ja leventää. Ja uloshengitys tiivistää kehoa. Sisäänhengitys on aktiivista lihastyötä. Ja uloshengitys vain hellittää. Voit luottaa uloshengityksellä, että keuhkot haluaa palautua takaisin. Ne poistaa sieltä hiilidioksidin. Voit vain hellittää uloshengityksellä ja uloshengitys tapahtuu itsestään. Sisäänhengitys laajentaa ja leventää. Voit jäädä tähän niin pitkäksi aikaa kuin haluat. Kiitos harjoituksesta.